Arvoisa puhemies, ärade talman! Palaan vähän tähän ensimmäiseen aiheeseen. Inflaatio on 10% ja palkat ovat nousseet 2–3%, mikä tarkoittaa sitä, että ihmisten ostovoima pienenee ja me ajaudumme lamaan, koska ihmiset eivät voi ostaa palveluita ja muita. Sähkön hinta nousee koko ajan, vaikka sähkön tuottajahinnat eivät nouse. Myös ruoan hinta kallistuu, vaikka tuottajat eivät saa siitä enempää rahaa. Miten on mahdollista, että sähkön ja ruoan myyjät käyttävät tilaisuutta hyväkseen ja tekevät ennätystuloksia? Hallitus, teidän toimet eivät riitä. Suomessa on jopa 500 000 ihmistä ulosotossa. Mitä meinaatte tehdä tälle, että yritykset tekevät valtavia voittoja ja ihmiset köyhtyvät? Arvoisa herra puhemies, edustaja Harkimolla oli laaja-alainen kysymys liittyen siihen, miten inflaation keskellä yhteiskuntapolitiikkaa tehdään ja tuetaan opiskelijoita, eläkeläisiä ja työssäkäyviä yrittäviä ihmisiä. Puutun nyt oman sektorin kannalta tähän ruoan hintakysymykseen ja jaan kyllä aika lailla tämän edustaja Harkimon tilannekuvan siitä, että varmasti paineita on kaikilla, on kaupalla paineita, teollisuudella on paineita ja tiloilla kamppaillaan paikkapaikoin tilan elon jäämisestä, mutta kyllä se näyttää ihan tilinpäätösten mukaan raha sinne kaupalle jäävän. Tämän eteen olenkin yrittänyt tässä noin 7 kuukautta kestäneen maa- ja metsätalousministerin kauteni aikana tehdä töitä. Ja sillä lailla tänä iltana on iso ilta, että käsissäni on nyt hallituksen esitys elintarvikemarkkinalain kiristämiseksi. Se saapuu eduskuntaan ja siinä tätä kaupan valtaa suhteessa tuottajiin vähennetään. Toivon, että edustaja Harkimokin on paikalla täällä illan myöhäisemmin tunteina selvittämässä tätä asiaa lisää. Onko tämä riittävä vai tarvitaanko enemmän?